Mä oon ihan samaa mieltä tuosta, että aivan varmasti niin kuin on olemassa homoja ja lesboja, joilla on esteettistä silmää ja niin kuin halua ja taitoa tehdä asuinympäristöstään ja ympäristöistään niin kuin kauniita ja viehättäviä. Sitten on myös niin kuin sellaista, sanotaan siisteysintoilua, joka menee pikkasen överiksi, jossa niin kuin ruvetaan siivoamaan myös kulttuureja pois. Et esimerkiksi Tampereella tämä Eteläpuisto on ollut vuosikymmenien ajan tämmöinen niin kuin homopuisto, jossa miehet on voinut tavata toisiaan iltaisin niin kuin tämmöisen vihreän pusikon suojissa. Ja sitten kaupunki sai päähänsä, että nyt vähän siistitään kaupungin imagoa ja sitten vedettiin sinne semmoisia vähän golfkenttätyyppisiä niin kuin nurmijuttuja. Ja siistittiin niin kuin nurkat silleen, että jos sinne nyt joku homo erehtys menemään, niin kyllähän se olisi silleen niin kuin 10 metrien päästä näkyvissä siellä niin kuin keskellä niitä nurmiaavikkoja. Aivan niin kuin, just sillä, että mitä kaupunkitilalle tehdään ja millä tavalla sitä siistitään, niin sillä kyllä todella paljon halutaan vaikuttaa siihen, että minkälaiset ihmiset niissä tiloissa viihtyy. Ja pitäisi ehkä kanssa niin kuin puolustaa pusikoita tai puolustaa sitä, että kaikkien tilojen ei tarvitse olla kauhean sliipattuja, koska jos niistä ruvetaan sliippaamaan just näitä pummeja pois, niin ei siinä kauaa kestä, kun sitten niin kun ruvetaan katsoa, että ketkä sitten ovat niitä oikeanlaisia ihmisiä, joilla saa olla oikeus olla tässä tilassa. Ja pian me päästään siihen, että ne on näitä hyvin toimeen tulevia heteropariskuntia lastenvaunuja lykkiessä, jotka niin kuin on toivottuja siinä tilassa ja kaikki muut voisit mennä koteihinsa tai jos heillä sellaisia on tai jonnekin muualle pois silmistä. Siis oikeastaan jatkaakseni, tavallaan semmoinen pitäisi päästä siihen tilanteeseen, että keskiluokkaisuus ei ole ikään kuin luonnonvalinta tai luonnonlaki. Tavallaan niin kuin sellaisen tietynlaisen niin kuin hajuttoman, mauttoman, ikään kuin historiattoman, jonkinlaisen niin kuin häiriöttömän tilan luomisen sellainen niin kuin, se on tavallaan sellainen tietynlainen niin kuin, joka ei niin kuin ärsytä ketään. Siis tavallaan jos tietynlaiseksi tämmöiseksi niin kuin ideaaliksi luodaan niin kuin hotellihuone, jolla ei ole niin kuin mitään persoonallisuutta, jolla ei ole mitään niin kuin ikään kuin suhdetta siihen, mikä se rakennus on ollut tai mitä siellä on tapahtunut tai niin kuin mitä kaikkea siihen voidaan liittyä, niin siis se on yksi sellainen, niin kuin sellaisen tietynlaisen niin kuin keskiluokkaisen saippuakuplan niin kuin luonnollistaminen ja sen niin kuin ulottaminen joka paikkaan, jossa niin kuin kaikki lokaalinen tai niin kuin just häiriöt katoaa. Se on ehkä sellainen, missä niin kuin tämmöisen tietynlaisen ikään niin kuin taloudellisten lakien luonnollistuminen näkyy aika selkeästi, että kun ei ole rahaa, niin ei ole rahaa vähemmistöihin. Otetaan yleisöpuheenvuoro. Niin kuin just, että kun puhutaan rahasta ja tilasta, niin ei tämä ole vain heterotila, mutta tämä liittyy myös queer-tilaan. Et niin kuin vaikka, jos puhutaan vaikka jossakin DTM:stä tai niin poispäin, niin aika monilla queereillä ei ole rahaa mennä sinne, vaikka en mä pääse vaikka naisten bileisiin. Mulla ei ole rahaa naisten bileisiin. Ja en mä pääse kaikkiin Helsinki Pridein tapahtumiin. Mulla ei ole rahaa kaikkiin Helsinki Pridein tapahtumiin. Että tämä ei oikeastaan ei liity vain heterotilaan, vaan myös queer-tilaan. Kyllä. Prideillahan on pyritty aina pitämään paljon tapahtumia maksuttomina, eikö se ole Ulla? Paljon maksuttomiakin tapahtumia. Ja tässähän niin kuin, tässä problematiikassa on vastakkain toisaalta tämä niin kuin liberalistinen ajattelu siitä, että pinkki raha on arvokasta ja ikään kuin, että homokansa on arvokas sen takia, että ne on dinkkejä, ne on double income, no kids ja ne tuo paljon fyrkkaa. Ja sitten taas toisessa suunnassa tämmöinen queer-ajattelu, jossa sitä fyrkkaa ei ole ja silloin niitä tiloja tehdään itse. Kiitos puheenvuorosta. Me ollaan ihan loppusuoralla. Mä otan loppuun vielä tämmöisen provokaation tai haasteen, että jos saisit muuttaa 3 asiaa HLBTIQ ihmisten kannalta paremmaksi Suomessa, tiloissa, yhteiskunnassa, mitä muuttaisitte?
No mä voin vaikka aloittaa, koska mulla on tällä hienosti kirjoitettu tänne lapulle nämä 3 asiaa. Hyvä. Ja niistä yksi on juridisesta sukupuolesta luopuminen, koska mun mielestä siitä ei yksinkertaisesti ole mitään hyötyä kenenkään kannalta, mutta siitä on aika paljon haittaa. Toinen on intersukupuolisten lasten sellaisten lääketieteellisten pakkotoimenpiteiden lopettaminen, kaiken maailman korjausleikkausten ja sellaisen, että päätetään lapsen puolesta, että mitä sukupuolta hän edustaa, mutta samalla kuitenkin terveydenhuollon takaaminen ilman sellaisia sukupuolikategorioita, että huolehditaan siitä, että on esimerkiksi riittävä hormonikorvaushoito, jos ei ole omaa hormonitoimintaa, mutta ei ruveta pakottamaan sitä mihinkään tiettyyn kategoriaan. Ja sitten transihmisille, jotka haluaa korjata sukupuoltaan, niin vapaa pääsy korjaushoitoihin ilman sellaista alistavaa psykiatrista arviointia. Kiitos. Raila. No täällä siitä turvallisuudesta on paljon puhuttu, niin mä haluaisin, että me kaikki saataisiin elää täällä pelkäämättä omien valintojemme mukaan. Ja sitten näihin taloudellisiin asioihin, että perheen lapsille olisi mahdollista ja sitten kenties kumppanin kuoleman jälkeen ne kaikki raha-asiat, perheen sisäiset raha-asiat kuntoon. Ja sitten mä olin 3. kirjoittanut tänne mun muistiinpanoihin, että myös muualle kuin tänne pääkaupunkiseudulle enemmän mahdollisuuksia vertaistukeen ja osallistumiseen esteettömästi. Mä oon asunut myös Tampereella ja nyt kohta 10 vuotta Helsingissä. Ja kyllähän tää on ihan erilainen maailma kuin missään muualla Suomessa. Haluaako muut muuttaa? Jotenkin toivoisin sellaista asiaa, että nyt kun rahasta on puhuttu, niin Aatos Erkoltahan jäi niin hirveät könkäreet rahaa. Niin musta olisi kauhean nastaa, että jos siitä rahasta nyt jotenkin ruvettaisiin antamaan silleen semmoisen niin kuin, ei-hetero, ei-sukupuolitettu kulttuurielämätoiminta, niin kuin, että tällaisen ruvettaisiin syytämään oikein rahaa. Niin kuin sille oikein niin kuin roiseja määriä rahaa. Ja sitten ruvettaisiin katsoa, että mitä siitä syntyisi. Että minkälaista kirjallisuutta, minkälaisia elokuvia, minkälaista musiikkia, kuvataidetta niin kuin meillä olisi, jos kaikki ne lahjakkaat tyypit, joita me tiedetään, että niin kuin jokaisen lähipiirissäkin on, oikeasti pääsisi temmeltämään ja tekemään jotain asioita. Niin mä luulen, että se muuttaisi niin kuin sitä kulttuuria, jossa me kaikki eletään, ja tekisi siitä niin kuin meille tulisi vain parempia tiloja elää ja parempi paikka olla ja hengittää. No mä ehkä semmoisena yleisesti kokoavana, en sano 3, sanon vaan 1 ehkä asian. Jotenkin semmoisen ehkä sisäisenkin ehkä moninaisuuden tajuamisen ja tavallaan sellaisen niin kuin tilanannon sitten niin kuin näissä yhteisöissä sisällään läheisesti vaan tulee mieleen sellaiset ihmiset, jotka elää esimerkiksi jossain kulttuurisessa tai uskonnollisessa kontekstissa, jossa tämmöinen tietynlainen niin kuin ehkä valmis kaava siitä, että ensin sä tajuut olevas homoja tai lesbo tai transihminen ja sit sä tuut ulos kaapista ja sit kaikki on hyvin. Niin kuin mikä on tavallaan semmoinen aika yleinen jotenkin diskurssi tai semmoinen niin ajattelutapa ja jotenkin ehkä sen huomioiminen, että kaikkien elämään niin kuin ei mene sitä rataa, koska siellä on paljon tekijöitä, jotka niin kuin muuttaa sitä omaa elämäntarinaa niin kuin ihan omaan suuntaansa. Ja semmoinen jotenkin vähän ehkä niin kuin länsimäinen niin kuin tapa käsittää nämä niin kuin dynamiikat on vain yksi tapa jotenkin elää sitä omaa elämäänsä ja omaa moninaisuuttaan, niin jotenkin tällaisen asian huomioiminen on minusta tärkeää. Mä mietin tavallaan ehkä vähän jatkaakseni semmoinen tietynlaisen ikään kuin yksinkertaisen edistysuskon, eli niin kuin siitä tavallaan sen harhan ymmärtäminen, että tämä ei etene tavallaan ikään kuin sillain niin kuin yksiselitteisesti eteenpäin, vaan tavallaan tulee niin kuin uusia semmoisia ikään kuin valinnoista, tämmöisestä ikään kuin edistyksestä seuraa aina jotakin, mikä ei välttämättä sitten ole niin kuin aina positiivista. Sitten toinen asia ehkä olisi ehkä se, että jollakin tavalla se olisi ihan
No se nyt siitä näkyy jo merkkiä, mutta tavallaan semmoinen seikka, että sit jos edustaa jotain vähemmistöä, niin sitä ei tarvitse olla niinku söpö tai ihana tai jotain sen tyyppistä, vaan voi olla niinku epämiellyttävä ja niinku jotenkin kaikkea mahdollista. Et siis ei tarvitse ikään kuin mahtua sellaiseen tietynlaiseen niinku miellyttävyyteen. Ei tarvitse ikään kuin niinku puhua ikään kuin niin kuin aina sillä lailla, että pitää myydä se asiansa. Kyllä. Valtavasti ajatuksia heräsi taas, mutta en nyt enää jatka. Kello on 7. Mennään jatkamaan keskusteluja jonnekin kuppiloihin ja kaduille ja puistoihin. Lämpimät kiitokset panelisteille, suurkiitos yleisölle, olette olleet ihanan aktiivisia. Toivotan erinomaista Pride-viikon jatkoa. Kiitos.